Ja morjesta tyypit ja tervetuloa uuden paahtavan videon pariin. Joo, niin kuin olette varmastikin, niin koko läpi tämän kesän, niin kuin, no tähän asti, kun kesä on suurin piirtein jo puolessa välissä, niin olette huomannut nämä maan mainiot lämpötilat. Joo, ja se huvittaa mulla nyt itse asiassa, kun viikko sitten satoi vettä täällä Kemiissä, kun aisaa. Ja tänään sitten jyrähteli ukkonenkin jopa. Että joo, ajoitukset menne aika mallikkaasti. Että niin, kunnon vesisade, odotetaan viikko. Sitten niin vähän möykätään siihen kaupantekijäisiksi. Ja kun odotettiin sitä ukon ilmaa jo sille samalle päivälle, kun oli se itse vesisade, mutta ei. Se tulee vaan viikkoa myöhemmin. Mutta joo, nämä lämpötilat, nämä on jotakin niin eksoottista. Jos tästä lämpömittarista nyt ei mitään oikein näkeekään, niin hetkinen, mulla kestää jonkun aikaa nyt itselläkin lukea, koska tosta nuo ylhäältä nuo viivat on pikkasen niin kuin tyyliin kuluneet jo pois. Hetki pieni. Aivan. Tää lämpömittari siis näyttää nyt niin kuin aika lailla suunnilleen 32 lämmintä. Eikä tuohon itseasiassa aurinko pahemmin enää näin illasta niin kuin paistanut yhtä ja noin 32 näytti. Ja joku aika sitten niin vanhemmillani niin aurinko porotti lämpömittariin jo melkein 36. Joo, nämä lämpötilat ei ole ihmisille tarkoitettu olleskaan. Itekin kans niin tämän tästä hikkoilee kuin sikaa uunissa, vaikka mulle ei ole edes läskiä. Joo, että niin, ei muuta kuin lämpöä lisää, se tuntuu missään. Annapas kaveri huikka sitä vettä. No. Pikkuhörppy vai? Kyllä minäkin näistä lämpimistä kesistä tykkään, mutta tämmönen niin trooppinen ilma. Jep, kirjaimellinen niin kuin trooppinen ilmasto. Ja mä oon sentään käynyt Kreikassa joskus lapsena. Koitapa tässä nyt sitten nukkua. Hitto. Joo, siitä ei tuu niinku helppoa. Varsinkaan jos nukkuu muutenkin levottomasti ja pätkissä. Nimimerkillä mulla on kyseinen. Enkä tiedä miksi tai mistä johtuu. Näin mulla on ollut pitkään se. Mutta anyways. Vai onkohan tässä nyt se, että kun oli tämä korona-alkuvuosi kautta koronakevät. Matkustamisrajoituksia on nyt alettu helpottamaan jo aika mukavasti, että Euroopan maihin saa matkustaa ja näin, mutta onko tässä kuitenkin niin kuin loppupeleissä justiinsa se, että kun ei pääse ulkomaille nauttimaan kesästä, niin tuodaan ne tropiikin, Kreikan ynnä muiden, niin tuodaan niiden ilmasto tänne Suomeen. Ei muuta kuin takapihalle uima-allas ja terassille istumaan ja nauttimaan kylmää juotavaa ja that's it. Ja rannalle loikoilemaan ravintolaan
Se on oikeastaan niin kuin, se on sinällään niin kuin sama asia, vaikka niin ne viettäisi sit sitä ulkomaareissua kotikaupungissa, koti Suomessa, mutta se ei siltikään ole sama asia. Ja miksi? Koska et kuule sitä paikallista vierasta kieltä, se on yksi syy ja on siihen muitakin syitä. Mutta niin, ei nyt ruveta viilaamaan sitä pilkkua ja mukavako joo, nyt itselläkin ne hikipisarat valluu selkäpiitä pitkin. Joo. On tää niin mahtavaa. On tää niin mahtavaa. Eikä johdu pukeutumisesta, niin vaan juuri tästä lämpimästä ilmasta. Mutta, no, en valita. Mä kyllä kestän. Mä kyllä kestän. Lämpöä pienemmälle, please, armoa. Että, juuri näin. Mutta joo, tässä oli tämmönen, niin kuin, että, tai siis, että kaiken tämän perusteella niin on alkanut oikeasti jo miettimään, että ollaanko me edelleenkin koti Suomessa vai jossain ulkomailla. Mene ja tiedä. No, eipä siinä. Tässä oli tämä video. Tällä erää tämmöisiä pieniä tai tämmöistä pientä toteamista ja niin poispäin. Ja palataan seuraavassa videossa jälleen juttuun ja nauttikaa kesästä. Ja nauttikaa nyt täysin siemauksiin näistä helteistä, tropiikin ilmastosta ynnä muuta, kun tätä nyt vielä kestää. Ja siis kattokaa nytte läpi maan tämmöstä hellettä. Mahtavaa. Mutta jees, seukki video sitten taas. Moikka! Tuota joo. Onko se nyt silloin, että helteet loppu yhtäkkiä tyyli kuin seinää? Just kun pääsin sanomasta. No, seukki video. Morjens.